Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Tänään tehdään täytetyt lihapullat ja tomaattikastiketta ja käytetään nimenomaan lampaan paistijauhelia. Saadaan kiva vähän erilainen vivahde tähän jauhelihanruokaa. Ja mä teen nyt vähän tämmöisen Italian tyylillä, eli siellä kastikkeessa ne tomaattit oikein hautuu ja semmoisia isoja hyviä lihapullia. Mutta aloitetaan sipulien pehmennyksellä. Laitetaan tänne kuumaan kasariin, missä mulla on tilkkaöljyä. Vähän sipulia ja valkosipulia. Pehmennetään ne, jonka jälkeen sitten lähdetään tekemään varsinaista murekemassaa. Sipulista tuli pehmeä ja mukavan makunen. Laitetaan se tänne kulhon pohjalle. Sitten tehdään tämä varsinainen murekemassa, niin nyt käytetään esteenä tomaattimurskaa tai tomaattisosetta. Molemmat käy, semmoinen siis paserattu tomaatti, ei ketsuppi. Semmoinen reilu desi, jonka jälkeen mä lisään sinne korppujauhot. Yksi kananmuna ja sitten tämä jauheliha. Nyt sitten tänne reilu pulla täältä ja sitten fetajuustokuutio tuonne keskelle, pyöritetään kiinni ja sen jälkeen sitten ruskistumaan tänne. Nyt tällaisia italialaisia lihapullia tai italaisia tyyppisiä lihapullia voi tehdä kahdella tapaa. Ensin otatte vähän pintaväriä ja sen jälkeen sitten laitetaan tomaattikastikkeeseen kiehumaan. Tai sitten toinen vaihtoehto, että ihan tämmöisenä kiinteänä pallona hetkeksi ehkä jääkaappiin ja sitten pudotatte se sinne semmoisen 100-asteiseen tomaattikastikkeeseen, jossa se lähtee kypsymään. Molemmat tavat on oikein hyviä. Nyt hetki paistellaan tämä hyvä pinta tähän ja tämän jälkeen mä teen sen kastikkeen tällä pannulla. Voitte tehdä erikseen tai täällä pannulla, mutta täällä on hyvät maut nyt tässä paistinpannussa, niin mä viitin haaskata niitä. Eli mä lisään sinne joukkoon 4 desiä tomaattimurskaa, oliiveja, sipulia ja sitten timjamia, saada hyvät aromit. Lihapulla tuossa hetken aikaa hautuu, niin laitetaan pastavesi valmiiksi. Reilusti suolaa tuonne. Meillä on nyt tuore pasta, se tulee erittäin nopeasti. Reilu runsas suolavesi ja sen jälkeen tämä fettuccini-pasta tänne ja muutama minuutti, niin se tulee just täsmällinen ajatus, että molemmat on valmiina. Pastat ovat kypsiä ja laitetaan ne tänne siivilään. Tärkeä asia nyt kuitenkin on se, että ei sitten enää huudeta tätä pastaa. Nyt meillä on hyvä tuore pasta, hyvä pintatärkkelys tossa ja laitetaan se tonne lautasen pohjalle. Ja sitten on lihapullat päälle ja koristeeksi sitten vähän tuoretta basilikaa. Hyvä oliivia mukaan ja sitten vielä basilikaa tuohon pinnalle. Ruokajuomana otetaan sitten kivennäisvettä. Me jatketaan huomenna. Nähdään. Moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.